heitossa, jonka heittää Tapio Korjus. Katsotaan nyt sitten, missä se Tapio tällä hetkellä luuraa. Siellähän on jo keihäs kädessä menossa vauhdinotto paikalle ja järjestys ennen tätä heittoa. Tsekkoslovakian Jan Zelesny johtaa 84-12. Seppo Räty Suomi toisena 83-26 ja Tapio Korjus kolmantena 82-74. Olympiaennätys 85-90. Jos se rikkoontuu, se merkitsee kultamitalia. Tapio Korjus vauhdissa. Viimeiset heittoaskeleet. Repäisy. Yleisön huuto kannustaa keihään menoja. Se lentääkin pitkälle. Ja se on kultamitaliheitto. Se on kultamitaliheitto. Tapio Korjus teki sen, mitä me häneltä hiukan osasimme odottaa. Hän jätti kolmannen ja neljännen heittonsa heittämättä, mutta latasi itsensä sellaiseen puhtiin, että Suomen kultakanta jatkui täällä Soulin olympiakisoissa. Tapio Korjus, joka on koko kesän ollut erinomaisessa kunnossa, teki sen, mitä me osasimme häneltä hienokseltaan odottaa. 84-28. Tapio Korjus on voittanut kultamitalin. Hän on nyt tuolla keihään heitto alastulla paikalla. Hän juoksee sinne. Menee katsomaan ja varmistamaan vielä itse, että mihin se keihäs oikein todella putosi. Suomen liput liehuvat tuolla katsomassa. Hän kaulailee siellä mittamiehiä. Iloinen Tapio Korjus. 10. päivä helmikuuta 1961 Vehkalahdella syntynyt. Näimisissä poimittelun opettaja. Pituutta 196 senttiä, painoa 105 kiloa ja täyttä kultaa koko mies. Seuralapua virkiä valmentaja Leo Pusa, kaksinkertainen Suomen mestari, Suomen ennätyksen haltija ja nyt kultamitalimies. Tapio Korjus, te ette ole tänä aamuna valvoneet turhaan siellä koti-Suomessa, ettekä nousseet aikaisin ylös. Tämän pellavapään hermot pitivät loppuun saakka. Hän piti meitä piinassa, mutta vapautti sen sitten parhaimmalla mahdollisella tavalla. Suomi on siirtynyt näissä olympiakisoissa kultakantaan. Onneksi olkoon Tapio Korjus.